Opetussuunnitelman arvioinnissa on 5 keskeistä näkökulmaa. Monipuolinen arviointi. On tärkeää, että oppilaat voivat monikanavaisesti ja monella eri tavoin tuoda esiin heidän osaamistaan. On myös tärkeää, että oppilaat pääsevät harjoittelemaan niin itsearvioinnin kuin vertaisarvioinnin työtapoja. Jatkuva arviointi. On tärkeää, että oppilas saa palautetta edistymisestään päivittäin, viikoittain tai sovittuna ajanjaksona. Myös huoltajille on tärkeää, että he näkevät oppilaan edistymisestä muutakin kuin koearvosanat. Kuinka paljon jatkuvaa arviointia tulee dokumentoida ja millä tavoin on syytä koulussa päättää, jotta arviointiin voidaan helposti palata ja seurata, miten oppilaan oppiminen edistyy. Tavoitteiden asettelu ja arviointikriteerit ovat tärkeä osa arviointiprosessia. Jokaisen oppilaan tulee päästä osallistumaan omien tavoitteiden asetteluun ja myös käydä se keskustelu, millä tavoin häntä arvioidaan ja mihin kriteereihin arviointi perustuu. Osaamisen tunnustaminen ja tunnistaminen ovat olennainen osa arviointia. Keskitymmekö vain suorituksiin vai arvioimmeko todella osaamista? Arvioimmeko tietoja vai taitoja? Lisäksi meidän tulee pohtia, millä tavoin hyödynnämme arvioinnista saatua tietoa. Millä tavoin oppilas itse oppii kehittämään oppimisstrategioitaan ja suunnittelemaan oppimistaan? Tai kuinka opettaja voi kehittää opetustaan?